Oikein hyvää keväistä keskiviikkoa ja tervetuloa Työeläkeaamuun. Työeläkeaamu on vuosittain pidettävä eläkeaiheinen webinaari, jonka teemana ovat työeläkkeet ja eläkkeelle siirtyminen. Aihe on aina ajankohtainen. Tiedon tarve eläkeasioista on suurta vuosi toisensa perään. Onhan se eläkkeelle siirtyminen aina ainutlaatuinen elämän tapahtuma. Mun nimeni on Elina Juut ja tässä vierelläni kollegani Minna Kaartinen. Huomenta kaikille. Ja me työskentellään Minnan kanssa Varman eläkepalveluissa eläkeasioiden koulutustehtävissä. Tosi mukavaa, että saadaan jälleen olla kertomassa teille työeläkeasioista. Ja teitä on siellä linjoilla jälleen tänään aivan hurja määrä. Teitä on siis lähes 1900 ilmoittautunutta. Se on aivan huikea määrä. Mahtavaa, että olette mukana. Tervetuloa. Tämän aamun aloitetaan puhumalla hieman eläkeuudistuksesta. Minna kertoo tuoreen eläkeuudistuksen pääkohdat, millainen neuvottelutulos saatiin aikaan tuossa vuoden alussa. Ja sitten seuraavaksi me käydään ihan läpi sitä perusasiaa työeläkkeestä. Miten se työeläke kertyy, miten se muodostuu ja mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen eläkkeen määrään ja muodostumiseen. Kuulette myös, minkälaisia eläkevaihtoehtoja vuonna 2025 eläkejärjestelmästä löytyy. Mitkä ovat eläkkeen hakemisen ehdot ja miten se hakeminen käytännössä tapahtuu. Jos suunnittelet pitempään työssä jatkamista tai pohdit vaikka työskentelyeläkkeen aikana, niin myös tästä webinaarista varmasti saat tukea niihin pohdintoihin. No, tämän webinaarin aiheet on suunniteltu nimenomaan eläkeikää lähestyville, eli me keskitytään tässä ikäeläkkeisiin eli vanhuuseläkkeeseen ja tähän osittaiseen vanhuuseläkkeeseen. Siellä linjoilla on mukana myös yrittäjiä, niin on hyvä muistaa se, että myös yrittäjillä sitten nämä eläkkeet ja etuudet määräytyvät pääosin ihan samalla tavalla kuin mitä sitten palkansaajillakin. No, kiitokset jälleen niistä ennakkokysymyksistä, joita te tänä vuonna lähetitte. Sanotaan ehkä ennätyksellisenkin paljon. Niitä tuli siis useita satoja. Ja me ollaan huomioitu niitä kysymyksiä tämän webinaarin suunnittelussa, niitä yleisiä asioita. Aika monelta tuli kuitenkin tämmöinen hyvin spesifi, niin kuin sitä omaa tilannetta koskeva erityinen kysymys. Mutta koska tosiaan teitä on niin paljon, niin tässä nyt sitten annetaan kärkeen teille meidän eläkeneuvonnan yhteystiedot. Eli saat meiltä henkilökohtaista eläkeneuvontaa tuolta meidän asiakaspalvelusta ja me autetaan juuri niissä erityisissä kysymyksissä, mitkä koskee näitä eläkeasioita. Ja tosi moneen kysymykseen löytyy sitten tietenkin myös vastauksia tuolta varma.fiistä meidän verkkopalveluista. No, chatti meillä on jälleen tänään käytössä, eli jos tässä webinaarin aikana herää kommentteja ja kysymyksiä, niin voitte kirjoittaa niitä ruudulla näkyvään chattiin. Mutta tosiaan välttämättä ihan kaikkiin ei tänä aamuna ehditä vastata, eli semmoisiin yleisluonteisiin kysymyksiin. Näin. No, kuten Elina tuossa mainitsikin, niin nämä eläkeasiat koskettaa tosi isoa osaa suomalaisia. Eli se, mitä julkisuudessa eläkeasioista kirjoitellaan tai lehdissä tai lööpeissä, niin se näkyy tosi nopeasti myös täällä meillä Varmassa. Koska me huolehditaan lähes 1 miljoonan suomalaisen eläketurvasta. Eli meidän asiakkaana on reilut 600 000 vakuutettua ja yli 350 000 eläkkeensaajaa. Viime vuonna meiltä Varmasta annettiin lähes 26 000 uutta eläkepäätöstä. Iso osa näistä koski vanhuuseläkettä tai osittaista vanhuuseläkettä. Ja eläkkeitä meiltä maksettiin ulos noin 7,5 miljardia euroa, eli isoja summia. Keskimääräinen Varmasta maksettu vanhuuseläke oli suuruudeltaan vähän yli 2 000 euroa. Ja meidän eläkkeensaajat ja myös vakuutetut niin on tottuneita asioimaan tuolla meidän verkkopalveluissa. Ne on sujuvia ja hyödyllisiä. Ja verkossa meiltä asioi jo lähes 73% niistä, jotka tekee eläkehakemuksen. Ja näistä eläkearvioistakin jo lähes 99% tehdään tuolla verkon puolella. Ja siellä verkon puolella, siellähän tosiaan tapahtuu. Eli heti, niin kuin tuossa mainitsin, jos julkisuudessa, lööpeissä, lehdissä eläkeasiat nousee esiin, niin silloin meillä myös täällä puhelimet soi. Nyt itse asiassa viimeisin lööppi, joka tästä puuttuu, taisi olla Hesarissa juuri tämän viikon maanantaina, koski työuraeläkettä ja heti näkyy tosiaan myös täällä meidän asiantuntijoiden yhteydenotoissa. Eli silloin tosiaan tämä yleisen neuvonnan ja ennakkolaskelmien tiedon tarve myös kasvaa.
Ja eläkeasiat, ne on tosiaan ollut tässä vuoden alussa tapetilla nyt vähän enemmänkin, johtuen tosiaan tästä eläkeuudistuksesta, mistä saatiin nyt sitten tarkempaa tietoa tuossa tammikuun lopussa. Eli seuraavaksi tämä eläkeuudistus etenee sitten lakivalmisteluun tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä. Ja käydään ihan lyhyesti tässä nyt seuraavaksi läpi, että mitä se eläkeuudistus sitten pitää sisällään. Ja tärkeimpänä ja varmastikin monille teistä on se asia, että itse näihin etuuksiin, karttumiin tai ikärajoihin, niin niihin ei tullut tämän eläkeuudistuksen myötä minkäännäköisiä muutoksia. Eli nämä etuudet säilyy ennallaan samanlaisina kuin tähänkin asti. Oikeastaan se tärkein muutos koskee näitä eläkevarojen sijoittamisia, eli sijoitusten eläkepainoa lisätään ja sillä pyritään jatkossa sitten saamaan entistä enemmän ja parempia tuottoja. Ja totta kai ne eläkevarat pitää tietysti jatkossakin sitten sijoittaa tuottavasti ja turvaavasti, kuten tähänkin asti ihan samalla tavalla, mutta se uudistus mahdollistaa sitten sen osakkeiden osuuden kasvattamisen siellä sijoitussalkussa. Uudistus sisältää myös maksussa olevien eläkkeiden indeksikorotuksiin vaikuttavan inflaatiovakauttajan. Ja sillä tarkoitetaan sitä, että se hillitsee näihin työeläkkeisiin tehtäviä indeksikorotuksia silloin, jos tämä työeläkeindeksi nousee palkkakerrointa nopeammin 2 peräkkäisen vuoden aikana. Ja tätä inflaatiovakauttajaa sitäkin sovelletaan ensimmäisen kerran vasta tuossa 2030 tehtäviin eläkkeiden indeksitarkistukseen, jos se on silloin aiheellista. Ja noista indekseistä, niistä kerrotaan tänään sitten Elinan kanssa vähän myöhemmin aamun aikana vielä lisää. Lisäksi tässä uudistuksessa sovittiin palkansaajien ja työnantajien eläkemaksujen säilyttämisestä nykyisellä tasolla myöskin tuonne 2030 vuoteen saakka, eli näihin vakuutusmaksuihin, jotka palkasta pidätetään, niin niihin ei ole tulossa lähivuosina korotuksia. No mitä muutoksia nyt sitten tämä eläkeuudistus ei tuonut eläkkeisiin ja etuuksiin? Eli nyt sitten senkin takia on ihan hyvä kohta katsoa, että mitä kuuluu työeläkkeille tänä päivänä. Kun ainakaan nyt hetkeen ei ole muutoksia tänne eläkejärjestelmään tulossa. Ja me puhutaan siis työeläkkeestä tänään. Ja Suomen lakisääteinen eläkejärjestelmähän koostuu työeläkkeestä ja kansaneläkkeestä. Meiltä usein kysytään sitä, että no mikä on se työeläke, no entä se kansaneläke, no mikä se on se vanhuuseläke? No työeläke on aina se ensisijainen eläke ja kertyy kirjaimellisesti työtä tekemällä. Työeläke rahoitetaan työnantajien ja työntekijöiden yhdessä maksamilla työeläkevakuutusmaksuilla. Yrittäjät puolestaan kustantavat työeläketurvan itse maksamillaan vakuutusmaksuilla. Ja työeläkettä kertyy siis koko työuran ajalta ja sillä eläkkeen määrällä ei ole mitään kattoa, mitään ylärajaa. Ja esimerkiksi se vanhuuseläke, se on nyt yksi työeläkkeen muoto. Työeläkettä kertyy työuran aikana ja se maksetaan ulos sitten vanhuuseläke-nimisenä eläkkeenä. Ja kansaneläke taas on Kelan hallinnoima ja verovaroin rahoitettava täydentävä eläke. Ja oikeus siihen perustuu asumiseen Suomessa. Ja tämä kansaneläke täydentää siis työeläkettä. Ja siihen on oikeus vain silloin, jos se oma työeläke jää alle tässä ruudulla näkyvien Kelan kansaneläkkeen rajojen. Eli se on täydentävä eläke. Jos oma työeläke on yli näiden rajojen, se koostuu sitten pelkästään siitä työeläkkeestä. No miten jakautuu tämä työeläke ja kansaneläke, niiden saajien määrä täällä meillä Suomessa? Jos meillä eläkkeensaajia oli Suomessa vuonna 2023 yhteensä 1,6 miljoonaa, niin noin 1 miljoona niistä sai pelkästään työeläkettä. Ja 6% sai sitten pelkästään kansaneläkettä. No eläkkeitä maksetaan ulkomaille myös paljon. Suurin osa Ruotsiin, Viroon, Saksaan ja Espanjaan. Ja nyt tässä helmikuun alusta kansaneläkkeiden osalta tuli muutos, että Kela lopetti kansaneläkkeiden maksamisen 1. helmikuuta alkaen pysyvästi ulkomaille muuttaville. Eli tilapäisen ja säännöllisen ulkomailla oleskelun ajalta edelleen voi saada kansaneläkettä myös ulkomaille tai sitten jos muutat johonkin sosiaaliturvasopimusmaahan. Mutta jos tulet saamaan kansaneläkettä, kun jäät eläkkeelle ja lähdet ulkomaille tilapäisesti tai pysyvästi, niin silloin kannattaa ehdottomasti olla yhteydessä Kelaan ja selvittää, mitä sille kansaneläkkeelle tapahtuu. Mutta työeläkkeitä maksetaan edelleenkin kaikkialle maailmaan, lukuun ottamatta Venäjää tällä hetkellä.
ja varmasta peräti yli 80 maahan. Ja työeläkettä maksetaan aina jokaisen kuukauden ensimmäisenä pankkipäivänä. Se on aina eläkkeiden maksupäivä ja myöskin kun eläke alkaa, niin se alkaa aina kuukauden ensimmäisenä päivänä. No suurin osa siitä eläkkeestä, mikä meille muodostuu, niin kertyy tosiaan työtä tekemällä. Niistä työstä maksetuista palkoista työntekijälle ja yrittäjille siitä vakuutetusta YEL-työtulosta. Meille ja uskon, että useimmille teistä siellä kuulijoista eläke on kertynyt 23 ikävuodesta lähtien, mikä aikanaan oli työeläkkeen kertymisen alaraja. Ja työeläkelaki on sittemmin muuttunut, mutta koska nämä muutokset, mitä lakiin tulee aika ajoin, ne ei yleensä koske aikaa eteenpäin. Tarkoitan, ne ei tule voimaan takautuvasti, niin päin. Ja tämä 17 vuotta tosiaan tuli 2017 eläkeuudistuksessa ja koskee tosiaan näitä nuoria, nyt työelämään tulevia. Ja eläke kertyy tällä hetkellä sinne 68, 69 ikävuoteen riippuen syntymävuodesta. Ja se eläke kertyy pääasiassa 1,5% siitä vuosiansiosta tai YEL-työtulosta. Tämä vuosi 2025 on viimeinen vuosi, kun eläkettä kertyy korkeammalla karttumalla 1,7%, jos olet yli 53-vuotias ja alle 63-vuotias. Ja vuodenvaihteen jälkeen nyt sitten karttumaprosentti eläkkeistä on tosiaan kaikille ikäluokille sama, eli se 1,5%. Ja jos olet tänä vuonna saanut sitä korkeampaa karttumaa, 1,7% karttumaa, ensi vuoden alusta se putoaa siihen 1,5, samoin se palkansaajan maksuprosentti laskee samalle tasolle, mitä kaikilla muilla. No sitten eläkettä kertyy paitsi siitä työstä, se on se pääasiallinen lähde, mistä työeläke kertyy, mutta tietyiltä palkattomilta ajoilta. Muun muassa sairauspäivärahalta, vanhempainpäivärahoilta, ansiosidonnaisesta työttömyyspäivärahasta ja niin edelleen. Ja tämä palkattomilta ajoilta kertynyt eläke niin vuodesta 2005 lähtien. No sitten kun eläke on maksussa, vanhuuseläke, osittainen vanhuuseläke, työkyvyttömyyseläke, niin jos tekee työtä siinä eläkkeen aikana, niin eläkettä kertyy myös edelleen eläkkeen rinnalla aina sinne ylimpään eläkeikään saakka. Ja tästä kaikesta kokonaisuudesta muodostuu sitten se henkilön oman näköinen työeläke. No tämä eläkkeen laskutapa, jos sitä katsotaan seuraavaksi, niin sehän on varsin yksinkertainen. Eli eläkettä kertyy tänä päivänä siis vuosi kerrallaan. Ja se 1 vuoden eläkekertymä saadaan siten, että otetaan vuosiansio kertaa prosentti, jaetaan vielä 12, niin saadaan 1 vuoden eläkekertymä. Ja 1 vuoden eläkekertymä on 1 vuodelta ja niitä vuosia tulee sitten peräkkäin niin paljon kuin mitä se työurakin sitten kestää. Tässä on ihan karkea esimerkki siitä, miten erilaisilla ansiotasoilla sitten minkälainen eläkekertymä tulisi 1 vuoden työskentelystä. No tuli kysymyksiä taas ennakkoon siitä, että saako niin sanotun täyden eläkkeen, että jos esimerkiksi tekee viimeisimmät vuodet 4-päiväistä viikkoa, eli osa-aikaista työtä. Mutta se eläke kertyy puhtaasti sillä palkalla, mitä siitä työstä saa. Eli jos nyt saa vaikka viimeiset muutaman vuoden ennen eläkkeelle jääntiä osa-aikatyön palkkaan, niin silloin se eläke kertyy sillä osa-aikaisen työn palkalla ne viimeisimmät vuodet. Eli puhtaasti sillä palkalla, mitä työstä saa. Eli siinä mielessä, jos nyt vaikka 20 000 euroa olisi osa-aikatyön ansio, niin eläkettä kertyisi sen vuoden ajalta 25 euroa. Eli toki sen vuoden osalta eläkekertymä jäisi pienemmäksi. No useampi kysyy myös sitä, että mitä tapahtuu eläkkeelle, jos se työsuhde päättyisi kokonaan, sanotaan vaikka pari vuotta ennen sitä varsinaista eläkeikää. No jos näin kävisi, että työsuhde päättyisi aikaisemmin, niin sehän tarkoittaisi tietenkin sitä, että sen eläkkeen kertyminen siitä varsinaisesta työskentelystä päättyisi. Ja sen jälkeen työntekijä voi saada ansiosidonnaista päivärahaa ja sitä kautta sitten hieman lisää sitä eläkekertymää. Siltä ansiopäivärahalta eläkettä kertyy kuitenkin korkeintaan sinne omaan alimpaan eläkeikään saakka. Eli eläkettä kertyy siis nykyisin myös näiltä palkattomilta ansiosidonnaisilta ajoilta, kuten sairaus- ja ansiopäivärahan ajalta. Ja jos sillä työpaikalla on vaikkapa lomautustilanne, niin silloin lomautuksen ajalta saisi sitä ansiopäivärahaa ja se puolestaan sitten kerryttäisi sitä eläkettä.
Tässä dialla esimerkinomainen tilanne, missä näkyy tämä palkattomien aikojen eläkekertymä tässä sairaus- ja ansiopäivärahan ajalta. Ja tässä esimerkkinä käytetty tuommoista kuvitteellista 40 000 euron vuosiansiota, johon nämä etuudet sitten perustuu. Ja sitten tuossa vertailun vuoksi alempana oranssilla vielä ihan normaali eläkekertymä siitä varsinaisesta 40 000 euron ansion työskentelystä, jos saisi ihan konkreettisesta työstä samaa ansiota. Eli tämä kuvio ehkä vähän auttaa hahmottamaan sitä mittakaavaa ja ehkä vähän sitä huoltakin poistamaan, kun moni kysyy sitä, että no jos nyt jään muutama vuosi ennen sitten sitä varsinaista eläkeikää, niin työstä pois tai joudun jäämään työstä pois, niin häviänkö ihan merkittävästi sitten siinä eläketurvan mielessä. Niin tässä 40 000 euron esimerkissä se ero siihen vuoden kertymään se jää tuonne 15-16 euron tasolle noin karkeasti. Eli hyvä tietää, että siltä ansiopäivärahan ajaltakin tosiaan nykyisin sitä eläkettä kertyy. Eli ihan tyhjän päälle ei työttömyystilanteessakaan jää. No se ansiopäivärahan jälkeen myönnettävä eläke täällä työeläketurvan puolella, se on yleensä sitten aina vanhuuseläke. Eli meillä ei ole täällä työeläketurvan puolella enää olemassa, ei ole vuosien ollut olemassa varsinaista työttömyyseläkettä, vaan tosiaan aina sen ansiopäivärahan jälkeen myönnettävä eläke on sitten vanhuuseläke. Eli eläkeputket on meiltä poistuneet, mutta toki siellä työttömyysturvan, työttömyyspäivärahan puolella puhutaan edelleen näistä eläkeputkista. Eli siellä on vielä muutaman vuoden ajan tietyllä ikäluokalla olemassa näitä niin sanottuja päivärahaputkia ja niiden määräytymisestä, niistä saa sitten tarkempia tietoja sieltä omasta työttömyyskassasta. Ja tässä dialla tuossa alhaalla vielä linkki tuonne työttömyyskassojen yhteisjärjestöjen sivulle, niin siellä on vielä tarkemmin kerrottu nuo lisäpäivien ikärajat. No toinen meidän kaikkien eläkkeeseen vaikuttava asia on elinaikakerroin. Ja se tosiaan pienentää kaikkia tulevaisuudessa alkavia eläkkeitä sen mukaan, miten tämä meidän yleinen odotettavissa oleva elinikä Suomessa muuttuu. Ja elinaikakertoimen sen tarkoituksena on oikeastaan taata niiden eläkevarojen riittävyys siinäkin tilanteessa, kun meillä tulevaisuudessa tulee olemaan yhä enemmän eläkkeensaajan roolissa olevia ihmisiä ja sitten taas vastaavasti sieltä toisesta päästä, kun syntyvyys on kaikkea muuta kuin kasvossa, niin niitä uusia työelämään tulevia nykyisten eläkkeiden rahoittajia on jatkossa sitten vähemmän. Sillä pääsääntö tuolla eläkepuolellakin on se, että me nykyiset työssäkäyvät, jotka nyt parhaillaan ollaan töissä, me rahoitetaan suurilta osin näiden tällä hetkellä eläkkeellä olevien ihmisten eläkkeet. Ja sitten taas vastaavasti, kun me siirrytään sinne eläkkeensaajan asemaan, niin ne meidän eläkevarat tulee suurilta osin sitten niiltä tulevilta ikäluokilta, jotka silloin on työelämässä. No, eläkkeensaajan määrä on tietysti kasvanut jatkuvasti ja ihmiset elääkin nykyisin yhä pidempään kuin aikaisemmin, jolloin eläkkeitäkin maksetaan keskimäärin pidempiä aikoja, nykyisin keskimäärin semmoinen 20 vuotta. Eli sen takia tosiaan tämä elinaikakerroin on otettu käyttöön, että ne rahat saadaan riittämään. Ja se elinaikakerroin vahvistetaan jokaiselle ikäluokalle 62 vuoden iässä ja viimeisimpänä se on vahvistettu vuonna 1963 syntyneille. Eli te, jotka tähän ikäluokkaan kuulutte, niin teidän tulevaa eläkettä se pienentää noin 5,2% riippumatta siitä, alkaako se eläke tänä vuonna, ensi vuonna tai vaikkapa 3 vuoden päästä. Se prosentti on määritelty etukäteen tälle tietylle ikäluokalle. Ja elinaikakertoimen vaikutuksen, no sen on odotettu kasvamaan vuosi vuodelta siitä mukaan ja sitä isommin, mitä nuoremmasta ikäluokasta on kyse. Ja aina tosiaan sovelletaan sitä omalle ikäluokalle vahvistettua elinaikakerrointa. Ja tosiaan tässä alla oranssilla on vielä muutamia arvioituja nuorempien ikäluokkien eläkkeistä. Nämä on tosiaan täällä alempana vielä arvioituja. Tässä esimerkiksi semmoinen 1 800 euron bruttoeläke, jos sen verran olisi ansainnut, niin 63 vuonna syntyneellä, kun huomioidaan elinaikakerroin, niin se nappaisi siitä pois hieman vajaa 100 euroa. Ja esimerkiksi arvion mukaan 2000-luvulla syntyneellä vastaavasta eläkkeestä se leikkaisikin jo hieman enemmän, sinne viivan alle jäisi noin 1600 euroa. No jos tämä elinaikakerroin leikkaa sitä alkavaa eläkettä, niin meillä on työeläkejärjestelmän puolella myös olemassa se porkkana, eli lykkäyskorotus. Sen avulla jokainen voi lisätä sitä oman eläkkeensä määrää, eli eläkkeelle ei suinkaan tarvitse jäädä heti, kun se oma alineläkeikä on täynnä. Se kertoo vain sen ensimmäisen mahdollisen ajankohdan, jolloin eläke voi alkaa. Ja jos et vielä silloin jää, niin sitä pidempään työssä jatkamisesta, niin siitä palkitaan lykkäyskorotuksen muodossa.
Eli jos sitä eläkkeelle jäämistä myöhentää, niin silloin saa automaattisesti sen normaalin eläkekertymän lisäksi vielä tuon 0,4% lykkäyskorotuksen jokaista kuukautta kohden, mitä pidemmälle sen alimman eläkeiän jälkeen jatkaa siellä töissä eikä vielä ota sitä eläkettä maksuun. Jos eläkkeelle jää esimerkiksi vasta 65-vuotiaana, vaikka se oma eläkeikä olisikin 64 vuotta, niin se eläke kertyy silloin vuoden pidemmältä ajalta ensin työansioista normaalisti sillä 1,5 tai vielä tänä vuonna 1,7% karttumalla, jos kuuluu siihen ikäluokkaan. Ja sen lisäksi siihen eläkkeen alkamiseen mennessä saa sitten vielä sen lykkäyskorotuksen 4,8%. Eli pidempää työssä jatkaminen korottaa nopeammin sitä eläkkeen määrää ja sitä suuremmalla prosentilla, mitä pidemmälle sitä eläkkeen alkamista lykkää. No kolmas ja viimeinen asia, mikä sinne eläkkeiden vaikuttaa, on vielä tämä indeksit. Ja meillä on siis työeläkejärjestelmän puolella 2 eri indeksiä käytössä. Meillä on työeläkeindeksi ja sitten meillä on tämä palkkakerroin. Ja nämä molemmat vaikuttaa siellä eläkkeen laskennan taustalla. Näistä palkkakerrointa käytetään silloin, kun mikään eläke ei ole vielä maksussa. Eli silloin, kun lasketaan sitä tulevaa työeläkettä, joka odottaa sitten sitä eläkkeelle jäämistä, niin tällä palkkakertoimella korotetaan kaikkien meidän ne aikaisemmat työuran aikaiset ansiot sieltä 80-, 90-, 2000-luvulla tähän päivän palkkatasoon, jotta ne olisi vertailukelpoisia. Ja vastaavasti, kun palkkataso korottuu, niin myöskin niistä kertynyt eläke sitten korottuu siinä samalla. Ja tämän vuoden alussa palkkakerroin korotti sitä kertyneitä, sitä odotettavissa olevaa eläkettä noin 2,2%. No työeläkeindeksi, se on ehkä meille se tutumpi, useimmille tutumpi termi. Sitä käytetään silloin, kun se eläke on jo maksussa, eli silloin, kun olet jo siinä eläkkeensaajan roolissa. Ja työeläkeindeksin tehtävänä on puolestaan säilyttää se maksussa olevan eläkkeen ostovoima. Eli maksussa olevia eläkkeitä korotetaan työeläkeindeksillä joka vuosi tammikuun alussa. Ja korotus tapahtuu tosiaan automaattisesti. Ja silloin kun palkkakerrointa määritellään, niin edellisen vuoden ansiotason muutos Suomessa vaikuttaa siellä taustalla 80% ja yleinen hintatason muutos, se miten hinnat on noussut edellisen vuoden aikana, vaikuttaa 20%. Työeläkeindeksin puolella samat prosentit, mutta päinvastoin, eli se miten yleinen hintatason muutos on Suomessa edellisen vuoden aikana kehittynyt, miten hinnat on nousseet tai laskeneet tai pysyneet samana, se vaikuttaa siellä 80% ja yleinen ansiotason muutos sitten 20%. Ja tämän vuoden alussa eläkkeitä korotettiin 1,3%. Sosiaali- ja terveysministeriö vahvistaa tämän indeksin joka vuosi, tuossa suurin piirtein edellisen vuoden lokakuussa. Eli vielä tässä vaiheessa vuotta meillä ei ole minkäännäköistä käsitystä vielä siitä, mikä esimerkiksi ensi vuoden alusta tulee olemaan työeläkeindeksi tai palkkakerroin tuonne vuodelle 2026. Sen näyttää sitten tämän kuluvan vuoden hintakehitys ja ansiotason kehitys. No nyt te kuulitte sen, miten se työeläke kertyy, pääpiirteet siitä, mistä se lopullinen työeläke muodostuu ja mitkä seikat vaikuttaa siihen työeläkkeen määrään, siihen lopulliseen eläkkeen määrään. Ja nyt kun me puhutaan eläkkeen määrästä, niin keskimääräinen suomalainen eläke Suomessa vuonna 2023 oli 1977 euroa kuukaudessa. Ja tämä luku on kokonaiseläke ja se sisältää Suomessa asuvien omaa eläkettä saavien työ- ja kansaneläkkeet, eli käytännössä vanhuus- ja työkyvyttömyyseläkkeet. Mutta tämä on siis keskimääräinen eläke ja se on aina keskimääräinen ja se juuri sinun oma eläke voi olla aivan jotain muuta. Ja niiden omien ansaittujen eläkeeurojen ja sen arvioidun tulevan eläkkeen määrän, niin jokainen voi itse helposti tarkistaa tuolta meidän Varma-asioinnista niillä omilla henkilökohtaisilla verkkopankkitunnuksilla tunnistautumalla. Mä uskon, että se on aika monelle teistä tuttu paikka. Esitellään vähän sitä Varma-asiointia tarkemmin. Eli Varma-asioinnista sinne kirjautumalla sieltä tosiaan löytyy ne omat eläketiedot ja se oma työeläkeote, eli se kooste siitä kertyneen eläkkeen määrästä ja niistä omista eläketiedoista. Ja se on ihan hyvä tarkistaa vuosittain niin kuin ne verotiedotkin. Ja tuolla palvelussa pääsee tekemään myös ennakkoarvioita siitä tulevan eläkkeensä määrästä. Ja sitten lopulta, kun on ajankohtaista hakea eläkettä, niin myös se eläkkeen hakeminen hoituu täältä samasta palvelusta. Eli sieltä Varma-asioinnista näkee sen työeläkeotteen ja
työeläkeote-sivulta tuolta vasemmasta reunasta, kun sinne navigoi. Ja työeläkeote kertoo, mitä on tähän mennessä kertynyt eläkettä. Ja sitten nykyisellä ansiotasolla arvion siitä eläkkeestä tulevassa eläkeiässä. Ja sitten kun sieltä klikkaa tuota avaa arviolaskelma PDF, niin sieltä saa auki koko sen työhistorian. Eli jos on ollut julkisella alalla töissä, yrittäjänä, missä tahansa vakuutettuna se työ, niin kaikki Suomessa tehty työ näkyy siellä yksissä kansissa. Jos olet ollut joskus ulkomailla töissä, niin sitä työtä ei täällä näy, eli ulkomaisen työnantajan palveluksessa. Silloin täytyy selvittää sitä työeläketurvaa sieltä ulkomailta itse. Mutta kaikki Suomessa tehty työ, myös alle 23-vuotiaana tehty työ, näkyy siellä työeläkeotteen arviolaskelma-osiossa. Ja myös, jos saa näitä palkattomia eläkekertymiä vuodesta 2005 lähtien, niin ne näkyy myös siellä työeläkeotteella. Jos et katso otettasi täällä verkossa, tätä työeläkeotetta, niin me edelleen lähetetään näitä paperiotteita muutaman vuoden välein, mutta on ehkä hyvä huomioida se, että se paperinen ote on paljon suppeampi kuin mitä tämä sähköinen. Eli se paperiote näyttää vain kuluvan ja 6 edeltävän vuoden ansiotiedot ja sitten sen kertyneen eläkkeen määrän. Eli paperiotteelta ei näy enää sitä koko työhistoriatietoa. Eli jos et ole vielä käynyt tätä sähköistä otettaan katsomassa, niin suosittelen sen tekemään vaikkapa tämän tilaisuuden jälkeen. No sieltä eläkearviot sivulta, eli vasemmasta navigaatiosta, kun klikkaa toi eläkearviot, niin sieltä pääsee sitten tekemään näitä eläkearvioita tulevasta eläkkeestä. Ja tämä oli aika monelle ehkä semmoinen kysymysmerkkikin. Tuli paljon kysymyksiä tästä, että mistä se tulevan eläkkeen määrä nyt saa selville, niin täältä palvelusta ja täältä eläkearviot sivulta. Eli täällä voi laskettaa eläkearvioita eri eläkkeen alkamisajankohdasta ja sitten vaikka vertailla sitä, että miten sitten vaikka pitempään työssä jatkaminen toisi enemmän eläkettä. Tai sitten jos se työ päättyisi ennenaikaisesti, niin myös tänne voi syöttää sen työn päättymispäivän. Niin ohjelma laskee sitten niillä syötetyillä tiedoilla sen eläkearvion. Ja kyllähän näitä arvioita täällä verkossa tehdään hurjat määrät. Mä katsoin viime vuoden 2024-luvun, niin 460 000 kappaletta eläkearvioita oli viime vuonna tehty, että aivan hurja määrä. Ja se, mitä sitten viivan alle jää, niin ne on aina bruttoeläkkeitä, kun näitä arviolaskelmia tekee. Ja kaikki nämä edellä mainitut eläkkeen laskentaan vaikuttavat asiat, elinaikakerroin, lykkäyskorotus, niin ne on aina huomioitu myös täällä Varma-asioinnin eläkelaskelmilla. Ja sitten tietenkin, jos olet saaneet meidän asiantuntijoiden tekemiä laskelmia. Eli ne on mahdollisimman tarkkoja tai niin tarkkoja kuin ne voi tässä kohtaa olla. No nyt kun me ollaan käyty läpi sen, että mistä se eläke muodostuu, mitkä asiat siellä taustalla vaikuttaa ja mistä oman eläkkeen määränsä näkee, niin käydään seuraavaksi vähän läpi sitä eläketurvan kokonaisuutta. Eli mikä eläke ja missä vaiheessa voi tulla maksuun. No, tässä seuraavalla dialla näkyy kootusti kaikki työeläketurvan tai työeläkelain mukaiset vaihtoehdot, mitä meillä tällä hetkellä nykylainsäädännön mukaan on olemassa. Eli meillä on siellä ihan ensiksi sairastamiseen ja työkyvyn alenemaan liittyvät etuudet. Ja sitten meillä on puhtaasti ikäsidonnaiset etuudet, osittainen vanhuuseläke ja vanhuuseläke. Näistä kerrotaan tänään vähän vielä tarkemmin. Ja sitten meillä on kolmantena vielä tilanteena semmoinen, jos puoliso tai perheenhuoltaja kuolee, niin siitä voidaan myöntää perhe-eläke. Eli sen tarkoituksena on sitten turvata lesken ja alle 20-vuotiaiden lasten toimeentuloa edunjättäjän kuoleman jälkeen. Ja näistä tosiaan nämä sairauden perusteella myönnettävät ja sitten perhe-eläkkeet, niin nehän voi tulla kyseeseen missä vaiheessa työuraa tahansa. Yhtä lailla 20-vuotiaalle kuin 60-vuotiaalle ja perhe-eläke vielä jopa vaikka 80-vuotiaalle leskelle, joka jo saa sitä omaa työeläkettä. Ja kaikista näistä eläkevaihtoehdoista löytyy hurjasti myös lisätietoa tuolta meidän verkkosivuilta. Linkki siihen tuossa sinisessä pallurassa. No jos sairaus heikentää sitä työkykyä, niin sitten meillä on oikeastaan tämmöisiä harkinnanvaraisia eläkevaihtoehtoja. Ja niitä on ammatillinen kuntoutus, sitten meillä on työkyvyttömyyseläke ja sitten vielä työuraeläke 63 vuotta täyttäneelle. Näissä siis edellytetään aina sitä alentunutta työkykyä siellä taustalla. Ja ammatillinen kuntoutus on näistä se ensisijainen vaihtoehto ja sen avulla, jos ehdot täyttyy, niin voi kouluttautua uusiin työtehtäviin tai siihen omalle terveydentilalle parempiin sopiviin työtehtäviin. Tai sitten saada ihan tukea työhön paluuseen pitkän sairasloman jälkeen.
Ja meillä työeläkepuolella puhutaan nimenomaan ammatillisesta kuntoutuksesta. Kela huolehtii sitten taas siitä lääkinnällisestä kuntoutuspuolelta. No aina se paluu työelämään ei toki ole mahdollista. Valitettavasti voi olla sellainen tilanne ja silloin voi tulla kyseeseen pysyvä työkyvyttömyyseläke. Se voi olla myös määräajaksi myönnetty, jos on kyseessä esimerkiksi, että sä oot sairastunut vakavasti, mutta se sairaus on sellainen, mistä todennäköisesti kuntoudut takaisin työelämään. Esimerkiksi joku syöpä, missä on hyvä ennuste. Silloin sulle voidaan myöntää määräajaksi kuntoutustuki, jonka aikana se sitten kuntoudut takaisin sinne työelämään. No aina sekään ei ole mahdollista, että määräaikainen eläke riittäisi. Silloin puhutaan toistaiseksi myönnetystä työkyvyttömyyseläkkeestä, joka puolestaan voi taas sairauden perusteella olla sitten joko osaeläke tai täysieläke, riippuen siitä sairauden laadusta ja jäljelle jäädästä työkyvystä. Ja työkyvyttömyyseläke se edellyttää yleensä sitä, että sairaus on jatkunut siellä taustalla jo pidemmän aikaa ja jatkuu edelleen. Ja usein siellä on sitten Kelakin maksanut jo sitä sairauspäivärahaa sen täyden määrän. Eli pidempi sairaus siellä taustalla. No työuraeläke, se on puolestaan näistä uusin tulokas. Se on oikeastaan yhdistelmä ikäeläkettä ja sairaseläkettä, eli se edellyttää 63 vuoden alaikärajaa ja lisäksi sitä, että sulla on ollut vähintään 38 vuoden raskas työhistoria ja että se työsuhde edelleen jatkuu tai sen päättymisestä on kulunut korkeintaan vuosi aikaa. Ja sitä, että se oma eläkeikä ei kuitenkaan vielä ole täynnä. Eli työuraeläke mahdollistaa ikään kuin sen eläkkeelle jäämisen hieman etuajassa muutama vuosi ennen sitä omaa alinta eläkeikää ilman, että siihen eläkkeeseen tehtäisiin mitään varhennusvähennyksiä. Mutta se tosiaan edellyttää aina sitä työkyvyn heikentymistä ja näitä muita ehtoja siellä taustalla. Ja tästä työuraeläkkeestäkin löytyy paljon lisätietoja tuolla meidän verkkosivuilta. Ja vaikka me tänään puhutaan aika paljon ikäeläkkeestä, pääpaino on siellä, niin käydään lyhyesti läpi vielä osatyökyvyttömyyseläkettä, koska tähänkin liittyen teiltä tuli ennakkokysymyksiä. Ja tämä on myös semmoinen eläkelaji, mikä tulee kyseeseen myös yhtä lailla teille eläkeikää lähestyville kuin nuoremmillekin työelämässä oleville. Eli osatyökyvyttömyyseläke on yksi vaihtoehto siellä työuran loppupuolella myöskin, jos on niitä terveydellisiä haasteita ja työssä jaksamisessa on ongelmia. Ja niin kuin mä edellä kerroin, niin se ei tosiaan ole millään tavalla ikäsidonnainen, vaan voi tulla kyseeseen missä vaiheessa työuraa tahansa. Eli silloin kun sairastuu työssä ollessaan, niin tulee yleensä tarve keventää tai vähentää sitä työskentelyä. Ja jos sitä ammatillisesta kuntoutuksesta ei ole apua ja työkyvyn katsotaan heikentyneen vähintään 2/5, niin voi olla tämä osatyökyvyttömyyseläke silloin harkinnan-arvoinen vaihtoehto. Sitä voi hakea, vaikka olisitkin vielä työelämässä. Ja nimenomaan niissä tilanteissa, että se työkyky on pysyvästi heikentynyt siellä taustalla, eikä kokoaikatyön tekeminen ole enää mahdollista. Siitä voi myös hakea ennakkopäätöstä. Se on voimassa 9 kuukauden ajan ja sen aikana voi sitten sopia näistä eläkkeelle siirtymiseen jäämisestä käytännön asioista siellä työnantajan kanssa. Ja koska tämä on työkyvyttömyyteen perustuva tai työkyvyn heikkenemiseen perustuva eläke, niin aina tarvitaan se lääkärin B-lausunto siellä taustalla. Määräntä osatyökyvyttömyyseläke on aina puolet siitä täydestä työkyvyttömyyseläkkeestä ja siinä rinnalla voi oman vointinsa mukaan työskennellä. Työskentelyä ei edellytetä, mutta se on mahdollista, kunhan huolehtii siitä, että tuo kuukausikohtainen ansioraja ei ylity. Ja se on joko kaikille yhteinen tuo ruudulla näkyvä vähimmäisraja, mitä aina bruttona kuukaudessa saa ansaita, tai sitten siellä omalla eläkepäätöksellä ilmoitettu henkilökohtainen raja, joka on tätä isompi. Ja jos työskentelee siinä rinnalla, niin siitä kertyy sitten lisää eläkettä. Ja tuossa vielä sinisessä pallurassa linkki tuommoiseen hyödylliseen blogitekstiin. Siinä verrataan osittaista vanhuuseläkettä ja osatyökyvyttömyyseläkettä, koska tämäkin on semmoinen kysymys, mikä usein toistuu, että kumpi näistä on edullisempi tai kumpaa kannattaisi harkita. Niin tuo blogiteksti linkkinä tuossa kannattaa käydä tutustumassa ja lukasemassa. Puhtaasti euromääräisesti tarkasteltuna niin usein tuo osatyökyvyttömyyseläke on usein suurempi kuin osittainen vanhuuseläke, eli siksi se on näistä vaihtoehdoista kannattavampi, jos sen ehdot täyttyy. Jos se terveydentila on heikentynyt ja on tosiaan haasteita sen työssä jaksamisen kannalta.
Saanko kysyä kysymyksen täältä vielä väliin? Täällä kysyttiin, että onko täydellä työkyvyttömyyseläkkeellä tienausrajoja, eli jos vointi sallii, saako tehdä töitä, ja tuossa äsken kerroitkin, että todellakin on se henkilökohtainen raja. Henkilökohtainen rajat. Se on aina yleensä täydellä työkyvyttömyyseläkkeellä sitten hieman pienempi kuin osatyökyvyttömyyseläkkeessä, koska silloin oletetaan, että se terveydentilakin on enemmän heikentynyt kuin tässä osittaisessa. Mutta molemmissa saa tosiaan oman vointinsa mukaan työskennellä, kunhan huolehtii siitä, että se ansioraja ei ylity. No sitä kysytään myös, että milloin osatyökyvyttömyyseläke muuttuu vanhuuseläkkeeksi ja mitä silloin tehdään, niin se muuttuu tosiaan automaattisesti vanhuuseläkkeeksi, jolloin sen eläkkeen määrä sitten tuplaantuu. Ja se vanhuuseläkeikä, se riippuu puolestaan siitä, että mikä oli se yleinen vanhuuseläkeikä silloin, kun se osatyökyvyttömyyseläke sulle alun perin ensimmäisen kerran myönnettiin. Eli se ei välttämättä seuraa sitä tämänhetkistä lainsäädäntöä sen eläkeiän suhteen. Jos sun osatyökyvyttömyyseläke on myönnetty vaikka vuonna 2000 ensimmäisen kerran ja sä oot siinä rinnalla tehnyt silloin tällöin töitä, niin se muuttuu vanhuuseläkkeeksi 65-vuotiaana, koska silloin vuonna 2000 se yleinen vanhuuseläkeikä oli se 65 vuotta. Ja muutos tapahtuu siis automaattisesti, ei tarvitse erikseen hakea, mutta jos olet kuitenkin ollut töissä siinä rinnalla, eli tehnyt töitä vointisi mukaan, niin siitä työskentelystä sulle on koko ajan kertynyt uutta eläkettä, ja siitä työskentelystä kertynyt eläke sun täytyy puolestaan hakea maksuun täyttämällä se vanhuuseläkehakemus. Se ei tule maksuun automaattisesti. Eli sen saa maksuun joko heti siinä vanhuuseläkeiässä, jos se työskentely on jo päättynyt, tai jos se työsuhde edelleen jatkuu, niin siinä vaiheessa sitten, kun se työskentely päättyy. Eli hakemus tarvitaan aina. Ja osatyökyvyttömyyseläke se perustuu tosiaan aina siihen heikentyneeseen työkykyyn, tai jos se terveydentila ei ole heikentynyt riittävästi tämän hakemiselle, haluaisi kuitenkin keventää sitä työskentelyä, niin silloin voi tulla vaihtoehdoksi tämä osittainen vanhuuseläke, ja Elina kertoo siitä seuraavassa vähän tarkemmin. Eli osittainen varhennettu vanhuuseläke, se on nyt ainut eläkemuoto, jonka saamiseen ei vaikuta millään tavalla terveydelliset syyt. Eli jos puhutaan niistä niin sanotusta varhaiseläkkeistä, niin ainut sitten sellainen, mikä täältä eläkejärjestelmästä löytyy. Ja tämä on kyllä, täytyy sanoa, että kiinnostava eläkemuoto. Teiltä tuli ennätysmäärä kysymyksiä myös tähän eläkeaiheeseen liittyen, eli käydään tämä hyvinkin tarkkaan läpi. Eli hyvinkin kiinnostava ollut viimeisinä vuosina. No mistä on kyse? Katsotaan sitä tarkemmin. Eli tämä osittainen varhennettu vanhuuseläke, niin tämä on siis eläke, jonka voi ottaa oman valinnan mukaan siinä kohtaa, kun on 61 vuotta täyttänyt. Ja 61 vuoden ikäraja koskee siis 63 ja sitä aikaisemmin syntyneitä. Vuonna 64 syntyneillä osittaisen vanhuuseläkkeen ikäraja on 62 vuotta. Mitään yläikärajaa tällä eläkkeellä ei ole. Ja jatkossa se osittaisen vanhuuseläkkeen alaikäraja tulee olemaan 3 vuotta ennen sitä alinta eläkeikää. Eli tämä tarkoittaa nyt sitä, kun tässä muuttuu tämä ikäraja 64 syntyneillä, niin tänä vuonna itse asiassa mikään uusi ikäluokka ei tule tämän osittaisen vanhuuseläkkeen piiriin. Eli toki osittaista vanhuuseläkettä voi tänäkin vuonna hakea, mutta ne ovat niitä 63 tai sitä aikaisemmin syntyneitä, jotka tänä vuonna voivat oven ottaa maksuun. Ja ensi vuonna sitten ajankohtaista 64 syntyneille. Eli kun ikäraja sen mahdollistaa, niin voi ottaa omasta eläkkeestään 25 tai 50% maksuun. Ja tällä eläkkeellä on hinta, jos tämän päättää ottaa sen neljänneksen tai puolet siitä omasta edellisen vuoden loppuun mennessä kertyneestä eläkkeestään. Ja se hinta on siihen nostettavaan osuuteen tuleva pysyvä varhennusvähennys. Ja se tulee vaikuttamaan se varhennusvähennys sitten siihen lopulliseenkin vanhuuseläkkeeseen. Mitään rajoituksia, esteitä, edellytyksiä, muita ei tälle eläkkeen ottamiselle ole. Tämä on pysyvä eläke. Tarkoittaa sitä, että jos päättää ottaa tämän eläkkeen maksuun, niin 3 kuukauden kuluessa siitä päätöksen annosta on se mahdollista vielä peruuttaa, jos tulisi katuma päälle. Sen jälkeen se on pysyvä. Jos on jokin maksussa jokin muu oma eläke, esimerkiksi vaikkapa äsken mainittu osatyökyvyttömyyseläke, niin silloin tätä osittaista vanhuuseläkettä ei voi ottaa maksuun. Mutta esimerkiksi perhe-eläkkeen saaminen ei ole este, tai sitten jos saa vaikka jotain henkilökohtaista vapaaehtoista itse otettua eläkettä, niin sekään ei ole este tämän eläkkeen ottamiselle. Tai sitten jos ulkomailta saa eläkettä, niin sekään ei ole estävä eläke. No katsotaan tätä eläkettä vähän tarkemmin esimerkin kautta. Nämä esimerkit on aika tykättyjä ja nämä avaa usein sitä tapaa, miten tämä eläke lasketaan, niin vähän tarkemmin.
No tässä on esimerkkinä joulukuussa 63 syntynyt esimerkki henkilö, jonka eläke olisi alkanut nyt heti tässä tammikuun alusta, heti kun hän olisi täyttänyt sen 61 vuotta. Ja alin vanhuuseläkeikä 63 syntyneillä hän on 65 vuotta. No kun tätä osittaista vanhuuseläkettä on laskettu tälle esimerkkihenkilölle, niin ensin on katsottu, että mitä ja kuinka paljon eläkettä hänelle on kertynyt viime vuoden loppuun mennessä. Olkoon se tässä esimerkissä 1 700 euroa. Se on se pohja, mistä eläke lasketaan. No henkilö ottaisi 50% eläkkeestään maksuun, eli 850, ja tähän nostettavaan osaan tulee tosiaan se mainitsemani varhennusvähennys. Ja kun se on 0,4% kuukaudessa, me lähdetään laskemaan niitä kuukausia sieltä alimmasta eläkeiästä 65 vuoden iästä. Me saadaan 48 kuukautta, eli yhteensä varhennusvähennyksen osuus 19,2%. Ja tässä esimerkissä tämä varhennusvähennyksen suuruus on oikeastaan maksimaalinen, kun hän on ottanut 4 vuotta sen ennen sitä alinta eläkeikää. Eli oikeastaan tämän suuremmaksi tämä varhennusvähennysprosentti ei voi enää nousta. No elinaikakerroin ottaa tästä tietenkin osansa ja noin 650 jäisi osittaisen vanhuuseläkkeen määräksi. Ja tosiaan tämä pysyvä varhennusvähennys, niin se lasketaan aina sen mukaan, että miten pitkä aika siitä eläkkeen ottamisesta on sinne alimpaan vanhuuseläkeikään. Ja se varhennusvähennyksen tosiaan koskee sitä nostettavaa osuutta. No sitten meillä on toinen esimerkki. Otetaan 64 syntynyt esimerkkihenkilö. No hän alkaa ottaa tätä eläkettään ensi vuonna, heti kun täyttäisi 62 vuotta, niin seuraavan kuukauden alusta. Taas me otettaisiin siihen pohjalle edellisen vuoden loppuun mennessä kertynyt eläke, eli tämän vuoden loppuun olisi kertynyt 1 700 euroa eläkettä, se sama summa, ja henkilö ottaisi sen saman 50% eläkkeestään maksuun. Ja samalla tavalla varhennusvähennyksen osuus laskettaisiin sieltä ikäluokan alimmasta vanhuuseläkeiästä, joka on myös 65 vuotta. Ja nyt, kun tässä on 3 vuotta siitä eläkkeen ottamisesta sinne alimpaan eläkeikään, me saadaankin varhennuskuukausia 36 kuukautta, jolloin varhennusprosentiksi tulee kokonaisuutena tuo 14,4%. Eli se varhennusvähennyksen osuuskin tulee vääjäämättä olemaan pienempi nyt sitten 64 ja sen jälkeen syntyneillä. Tästä elinaikakerroin ja hieman suurempi osittaisen vanhuuseläkkeen määrä tässä esimerkissä. Mutta on karkeita esimerkkejä tosiaan sitä omaa eläkkeensä määrää kannattaa käydä arvioimassa siellä Varma-asioinnissa ja tosiaan Varma-asiointiinhan pääsee helpoiten tuolta meidän verkkosivulta www.varma.fi ja sieltä oikeasta kulmasta kun kirjautuu, niin sieltä pääsee tunnistautumaan ja tekemään arvioita. No tässä osittaisen vanhuuseläkkeen rinnalla ei ole tosiaan mitään edellytyksiä, ehtoja, rajoituksia sen työnteolle. Jos siinä työssä ei tapahdu mitään muutoksia, kun tämän oven ottaa maksuun, niin todellakaan ei välttämättä tarvitse työpaikalla edes kertoa työnantajalle siitä osittaisen vanhuuseläkkeen ottamisesta. Eli voi jatkaa kokoaikaista työtä tai sitten jos haluaisi tehdä osa-aikaista työtä, siitä sovitaan työnantajan kanssa, keikkatyötä, kausityötä, mitä tahansa. Tai sitten voi olla tilanne, että on työtön, saa työttömyyspäivärahaa, niin tämän eläkkeen voi ottaa myös siihen rinnalle. No jos sitä työtä haluaisi keventää, siirtyä tekemään osa-aikatyötä, niin sen mahdollisen osa-aikatyön järjestyminen, se on aina neuvottelukysymys. Ja työntekijä ja työnantaja siitä sopivat sitten keskenään, onko se mahdollista. Ja tuolla työaikalaissa on mainittu näin, että jos työntekijä esittää työnantajalle pyynnön siirtyä osa-aikatyöhön, niin työnantaja olisi ensisijaisesti pyrittävä järjestämään työt niin, että se osa-aikaisen työn tekeminen olisi mahdollista. Ja jos ei se ole mahdollista, niin sitten se päätös on perusteltava. Mutta meille varmaan ei tarvitse ilmoittaa, mitä siellä työpaikalla sovitaan, kevennättekö työtä ja missä määrin. Tai jos se työ muuttuu tai palkka muuttuu siinä kesken kaiken, kun otatte sitä ovea. Se on ihan teidän ja työnantajan välinen asia, koska se ei vaikuta tähän bruttomäärään, mitä tätä ovea on myönnetty maksuun. Jos sitten jatkaa työssä tämän osittaisen vanhuuseläkkeen aikana, niin siitä työskentelystä, mitä tekee tämän eläkkeen aikana, siitä kertyy normaalisti lisää eläkettä aina sinne eläkkeen kertymisen pääteikään saakka. Ja nämä tiedothan tulee automaattisesti työnantajan kautta meidän rekistereihin. No näihin nostamattomiin eläkeosuuksiin eli eläkkeen rinnalla
työstä kertyvään uuteen eläkkeeseen ja sitten siihen nostamattomaan eläkeosuuteen, siihen niin sanottuun säästöosuuteen, niin saa myös sitä lykkäyskorotusta, jos jatkaa työssä yli sen alimman eläkeiän eikä hae sitä vanhuuseläkettä vielä maksuun. Ja sitten on ehkä hyvä mainita, että jos päättää ensin ottaa 25%, niin voi myöhemmin ottaa sen toisen 25% maksuun, mutta maksimissaan 50% siitä omasta kertyneestä eläkkeestä. No jos tämä meidän esimerkkihenkilömme olisi ottanut tämän osittaisen vanhuuseläkkeen maksuun, niin mikä vaikutus sillä olisi hänen siihen tulevaan lopulliseen vanhuuseläkkeeseen? No, jos osittaisen vanhuuseläkkeen ottaa maksuun, niin se maksussa oleva osittainen vanhuuseläke muodostaa yhden osan siitä tulevasta vanhuuseläkkeestä. Siinä on se varhennusvähennys, joka jää vaikuttamaan siihen lopulliseen eläkkeeseen pienentävästi. Ja toinen osa tätä lopullista vanhuuseläkettä on se jäljelle jäänyt säästöosuus, eli tässä esimerkiksi se toinen 50%. Ja kolmantena osana työstä ansaittu uusi eläke. Eli tämä osittaisen vanhuuseläkkeen ottaminen, se vaikuttaa aina pysyvästi siellä taustalla pienentävästi myös siihen lopulliseen vanhuuseläkkeeseen. Jos se osittainen vanhuuseläke otetaan tosiaan maksuun ennen sitä varsinaista vanhuuseläkeikää. Tässä se laskutapa läpikäytynä ja tosiaan ne tarkat arviot sitten kannattaa siellä varma-asioinnissa tehdä, jos eläkemuoto kiinnostaa. Tässä vielä vähän tilastoa. Viime vuoden tilastoa varman eläkkeensaajien osalta, eli hieman yli 14 000 ovensaajaa oli meillä viime vuonna. Aika paljon haettiin taas uusia eläkkeitä maksuun viime vuonna. Suurin osa edelleenkin miehiä, noin 66% eläkkeen ottaneista tai eläkkeen saajista miehiä, ja suurin osa ottaa sen 50% maksuun, yli 80%. Ja suurin osa ottaa sen eläkkeen maksuun myös heti siinä alaikärajan tuntumassa 61 tai 62-vuotiaana. Ja sitten nämä keskimääräiset eläkkeen määrätkin näkyy tässä dialla. Tämä oli osittainen varhennettu vanhuuseläke. No jos osittainen eläke on suosittu, niin kaikista suosituin ja tietysti yleisin on tietysti sitten myös tämä varsinainen vanhuuseläke. Eli käydään sitä seuraavassa läpi vähän tarkemmin. Eli alin eläkeikä riippuu tosiaan siitä omasta syntymävuodesta ja vanhuuseläkkeen saaminen edellyttää ihan ensimmäiseksi sitä, että on sen täyttänyt sen eläkeikänsä. Ja toinen, mitä se edellyttää, on työsuhteen päättymistä, eli irtisanoutumista. Ja jos olet yrittäjä, niin sinulla on tässä suhteessa se poikkeus. Eli yritystoimintaa ei ole pakko päättää tai yrittäjätoimintaa, mutta työsuhteessa olevan täytyy irtisanoutua, jotta sen eläkkeen saa maksuun. Ja hyvä muistaa, että se alin eläkeikä, se määrittää tosiaan vain sen alimman mahdollisen ensimmäisen ajankohdan, jolloin voi jäädä, mutta iän perusteella ketään ei voi eläkkeelle pakottaa. No toinen, mitä meiltä monesti kysytään, että miten sitten nämä pitämättömät lomat, lomakorvaukset, kun työsuhde päättyy, täytyykö lomat pitää lomina, saako ne rahana, miten näiden kanssa tulee toimia, niin ne on sellaisia asioita, mihin työeläkeyhtiö ei voi ottaa kantaa. Ne on semmoisia, mitkä perustuu sitten siihen oman työnantajan työpaikan käytäntöihin, eli niistä on hyvä sopia sitten sen oman HR:n kanssa. Vanhuuseläke ei tule maksuun automaattisesti, sitä täytyy aina erikseen hakea. Eli se vanhuuseläkehakemus täytyy täyttää ja tosiaan sitten, jos tekee siinä rinnalla töitä, jos haluaa työskennellä, niin ansiorajaa tässä ei ole tosin kuin työkyvyttömyyseläkkeissä. Eli vanhuuseläke siellä taustalla koko ajan on maksussa, vaikka siinä rinnalla tekisinkin sitten töitä. Käydään seuraavaksi läpi vielä ihan muutama käsite, koska nämä on semmoisia, mitkä näkyy siellä tai tuolla verkkopalvelussa, jos siellä käytte, ja myöskin meidän verkkosivuilla. Eli alaikäraja tosiaan kirjaimellisesti se, joka kertoo, milloin aikaisintaan voi jäädä eläkkeelle. Lykkäyskorotus oli se, joka korotti eläkkeen määrää, jos et silloin vielä jäänyt. Ja paitsi alaikärajaa, niin yläikärajakin on määritelty jokaiselle ikäluokalle erikseen. Eli se kertoo sen iän, jonka jälkeen eläkettä ei enää kerry, vaikka siellä työssä vielä jatkaisi. Ja ylin eläkeikä, se on myös siellä työehtosopimuslaissa määritelty, eli silloin viimeistään työsuhde päättyy automaattisesti sen kuukauden loppuun, ellei työnantajan kanssa sitten erikseen muuta sovita. Sitten meillä oli tuo elinaikakerroin, joka pienentää niitä kaikkia alkavia eläkkeitä tulevaisuudessa, ja tämän alimman ja
ylimmän tai alimman eläkeikän jälkeen puhutaan myös tavoite-eläkeiästä. Tästäkin meiltä kysytään, mitä sillä tarkoitetaan. No se on ikä, johon mennessä tämä eläkkeeseen tuleva lykkäyskorotus korottaa sitä eläkettä yhtä paljon kuin mitä elinaikakerroin sitä alimmassa eläkeiässä leikkaa. Eli siinä vaiheessa lykkäyskorotus on kompensoinut sen elinaikakertoimen vaikutuksen on yhtä iso, jos jatkat töissä sinne tavoite-eläkeikään saakka. Ja nämä termit on tosiaan sellaisia, jotka näkyy siellä teidän eläkelaskelmillakin. Tässä vielä kertauksena ikärajat syntymävuosittain. Tuossa pinkillä keskellä vuonna 60 ja 61 syntyneet, eli ne teistä, jotka tähän ikäluokkaan kuulutte, niin teillä nämä eläkeasiat alkaa olla joko tänä vuonna tai viimeistään sitten ensi vuonna ajankohtaisia. Ja tässä näkyy tosiaan nuo alaikärajat, tavoite-eläkeiät ja ylimmät eläkeiät. Tässä myös keltaisella nuorempien ikäluokkien vastaavia lukuja, mutta ne on tosiaan vielä tässä vaiheessa arvioituja, sillä eläkeiät on vahvistettu vasta tuonne 64 syntyneisiin saakka. No jos ei muista sitä omaa eläkeikää, niin meidän avoimilta sivuilta löytyy tämmöinen hyödyllinen laskuri. Eli sinne kun syöttää syntymäkuukauden ja syntymävuoden, ei tarvitse siis kirjautua minnekään palveluun, vaan tämä on ihan siellä avoimella puolella, niin silloin tämä laskuri näyttää ihan päivämäärän tarkkuudella sen oman eläkkeelle jäämis alimman eläkeiän, myöskin sen tavoite-eläkeiän ja sitten vielä myös tuon osittaisen vanhuuseläkkeen ikärajan, jos on siihen oikeutettu. No käydään seuraavaksi vielä kertauksena läpi, että miten sitä vanhuuseläkettä sitten tosiasiallisesti haetaan, kun se tulee ajankohtaisesti. Eli ihan ensimmäisenä kerrot tosiaan työnantajalle, että olet jäämässä eläkkeelle, eli se irtisanoutuminen täytyy hoitaa. Paitsi jos olet yrittäjä, niin voit edelleen halutessasi jatkaa sitä yrittäjätoimintaa. Se pakollinen YEL-vakuuttaminen kuitenkin päättyy siihen vanhuuseläkkeelle siirtymiseen, eli sen jälkeen se on vapaaehtoista. No sitten kun olet kertonut siitä irtisanoutumisesta ja eläkkeelle jäämisaikeesta sinne työnantajalle, niin sen jälkeen vasta on aika täyttää se eläkehakemus. Ja noin 2 viikkoa ennen eläkkeen hakemista se on hyvä tehdä. Silloin yleensä eläkepäätös ehtii ajoissa. Poikkeuksena on se, että jos olet aikanaan työskennellyt ulkomailla, nimenomaan ulkomaisen työnantajan palveluksessa, ei siis Suomesta lähetettynä työntekijänä, ja haluat siitä samalla kertyneen eläkkeen nyt maksuun, olet esimerkiksi ollut Ruotsissa tai Espanjassa tai Saksassa aikanaan töissä, niin silloin voit hakea sieltä kertyneen eläkkeen samalla maksuun käytännössä. Silloin täytyy tuo eläkehakemus täyttää jopa puolikin vuotta aikaisemmin ja laittaa lisäksi siihen mukaan tämmöinen erillinen U-liite sen ulkomaan työskentelyn osalta. Mutta jos puhutaan Suomen eläkkeestä, niin mitään liitteitä ei tarvitse laittaa, ei irtisanomisilmoituksia eikä muitakaan. Pelkkä sen eläkehakemuksen täyttäminen riittää noin 2 viikkoa ennen. Ja helpointa se hoituu tosiaan siellä meidän sähköisessä asiointipalvelussa. Se on myös se paikka, minne tulee sitten aikanaan se eläkepäätös ja aina yleensä kyseessä on ensin väliaikainen päätös. Eli usein on se tilanne sitten, että työnantaja maksaa vielä jotain loppupalkkoja esimerkiksi sen ensimmäisen eläkekuukauden aikana ja ne ei ole ehtinyt vielä mukaan siihen irtisanomispalkkaan. Niin silloin me täällä varmassa aina odotetaan se ensimmäinen eläkekuukausi. Tuleeko työnantajalta kenties vielä jotain tilityksiä, lomakorvauksia, loppupalkkoja siihen viimeiseen tai siihen ensimmäiseen eläkekuukauteen. Ja jos tulee, niin otetaan ne mukaan myös sitten siihen lopulliselle päätökselle ja annetaan sitten se lopullinen päätös, missä nekin on mukana. Verokorttiasia on tärkeä, eli jos siinä väliaikaisen päätöksen vaiheessa, kun saat sen päätöksen, missä näkyy se bruttosumma eläkkeestä, niin sun täytyisi itse olla yhteydessä verottajaan, eli käytännössä käydä joko siellä omavero.fiissä laskettamassa ja pyytämässä se veroprosentti tai soittamalla verottajalle pyytämällä, että sä tarvitset sitä eläkettä varten oman eläkeverokortin. Jos jatkat töissä, niin työskentelyä varten tarvitset omansa ja sitten eläkettä varten sen omansa. Työeläkekortti, eli se mikä oikeuttaa näihin alennuksiin, niin sen saa noin 2 viikkoa sitten tämän eläkepäätöksen jälkeen. Ja se tulee tosiaan tähän vanhuuseläkkeeseen. Sitä esimerkiksi vielä osittaiseen vanhuuseläkkeeseen saa, vaan tosiaan sitten vasta kun on tässä virallisessa vanhuuseläkkeessä. Täällä olikin kysymys
liittyen eläkkeen hakemiseen, että miten paljon aikaisemmin eläkehakemus tulee tehdä. Tässähän se tuli läpikäytyä. Sitten oli jossain aikaisemmin vilahti myös kysymys siitä, että miten ne loppupalkat huomioidaan. Eli lopullisessa päätöksessä sitten, joka annetaan ensimmäistä eläkekuukautta seuraavan kuukauden alkupuolella, niin siellä on ne kaikki loppupalkkatiedot. Joo, ja sen muistuttaisin vielä, että eläke tosiaan alkaa aina sen iän täyttämistä seuraavan kuukauden alusta. Eli siinä mielessä kuukauden ensimmäinen päivä ja kuukauden viimeinen päivä syntyneet on ikään kuin samalla viivalla, että siinä kuussa, kun täyttää sen alimman eläkeikänsä, niin se eläke alkaa aina seuraavan kuukauden alussa ja eläke maksetaan tosiaan kuukauden ensimmäisenä pankkipäivänä. No kuten Minna kertoikin tuosta verokortin hankinnasta, niin eläkkeensaajan tulee itse pyytää se eläketulon verokortti verottajalta, koska eläkettä verotetaan eri tavalla kuin palkkaa. Eli jos tekee työtä ja jos saa eläkettä eli yhtä aikaa, niin sitten molempia varten tarvitaan omat verokortit. Eläkettä eläketulon verokortti ja palkkatuloa varten palkkatulon verokortti. Teillä ennakkokysymyksissä oli hurja määrä kysymyksiä liittyen veroihin ja nyt kun katson chattia, niin täällä myös näkyy olevan veroihin liittyviä kysymyksiä. Niin verottaja neuvoo aina näihin eläkkeiden verotukseen liittyvissä kysymyksissä tarkemmin. Eli me varmassa niin kuin verotamme eläkettä puhtaasti sen mukaan, mikä tieto, mikä veroprosentti me saadaan verottajalta. No tietenkin ymmärrettävästi se käteen jäävä osuus kiinnostaa jo siinäkin vaiheessa, kun pohtii niitä vaihtoehtoja jäädä eläkkeelle. Ja tosiaan näissä kannattaa hyödyntää, kun pohtii sitä verotuksen tai selvittää sitä verotuksen vaikutusta, niin verottajan sivulla olevaa veroprosenttilaskuria. Eli sinne voi syöttää sitä esimerkiksi eläkearvio-osiosta saatua bruttoeläkkeen määrää ja haarukoida sitten sillä tavalla sitä, että mikä olisi sitten se lopullinen veroprosentti siitä eläkkeestä. Ja tosiaan verottajan sivulla myös löytyy esimerkkitaulukoita. Tässä on linkkejä tässä materiaalissa tuonne verottajan sivulle. Että sieltä löytyy esimerkkejä siitä, että jos olisi näin paljon ja näin paljon eläke, niin kuinka paljon keskimäärin siitä sitten menisi veroa. Tai sitten jos tekee työtä ja on eläkkeellä, niin paljonko sitten se kokonaisverotus olisi näissä tilanteissa. Mutta tosiaan kun olette hakeneet sitä eläkettä ja olette saaneet sen väliaikaisen päätöksen, niin pyytäkää jo siinä kohtaa verottajalta se eläketulon verokortti. Ja sen saa nopeiten tuolta omavero.fiin kautta. Tässä materiaalissa on myös suora linkki sinne. Ja tosiaan kun sinne kirjautuu sinne omaveroon ja syöttää sitten siellä eläkepäätöksellä saadun eläkkeen määrän, niin sen verokortin saa sieltä sitten sähköisesti ja tiedot lähetetään sieltä sähköisesti sitten myös varmaan, niin osataan verottaa sitten sitä eläkettä oikealla veroprosentilla. Tuossa on ihan muuten vinkkinä myös tuolta verottajan sivulla löytyy tuommoinen ohjevideo eläkeverokortin tilaamiseksi, eli aika lailla hyvät vinkit sieltä varmasti saa, miten sen verokortin saa tilattua. No sitten, kun olette aikanaan eläkkeellä, kaikki me jossain kohtaa ollaan, niin, ja sitten kun me puhutaan erityisesti tästä lopullisesta eläkkeestä, eli vanhuuseläkkeestä, niin vanhuuseläkkeen aikana voi tehdä työtä. Mitään ansiorajaa ei ole ja aika moni tekeekin. Tämä on tosi kiinnostava aihe. Tosi moni kyselee sitä mahdollisuutta, että onko tämä mahdollista. Todellakin on. No silloin tarvitaan uusi työsopimus. Uutta eläkettä kertyy sen eläkkeen aikana. Se työ vakuutetaan sieltä työnantajan toimesta ihan sinne ylimpään eläkeikään saakka. Ja jos olet yrittäjä, niin se YEL-vakuuttaminen on vapaaehtoista vanhuuseläkkeen aikana. Eli käytännössä nämä YELit päätetään sinne eläkkeen alkamiseen, mutta voi vielä vapaaehtoisesti vakuuttaa, jos näin haluaa. Jos haluatte jatkaa tosiaan sen eläkkeen aikana työtä ja se uusi työsuhde alkaa sen saman työnantajan palveluksessa heti, kun se edellinen päättyy. Sanotaan vaikka, että jos eläke alkaa 1.8., työ päättyisi heinäkuun lopussa ja heti 1.8. solmisi uuden työsopimuksen sen saman työnantajan kanssa, niin silloin siinä uudessa työssä tulisi tapahtua lain mukaan jokin olennainen muutos. Ja esimerkiksi jos työaika lyhenee, palkka muuttuu, työtehtävät muuttuvat, niin nämä on sellaisia olennaisia muutoksia, jotka katsotaan, että sitten tämä työ voisi saman tien alkaa saman työnantajan palveluksessa. Tämä on ihan lakiin perustuva sääntö. Ja yrittäjillä tietenkään tätä vaatimusta ei ole, koska tosiaan se vakuuttaminen on vapaaehtoista. No, jos olet täyttänyt sen
Ylimmän eläkeiän, sen eläkkeen kertymisen pääteiän, tällä hetkellä se 68 vuotta, silloin ei tätä olennaisen muutoksen vaatimusta ole. Eli silloin voisi ottaa vanhuuseläkkeen, sen ensimmäisen vanhuuseläkkeen maksuun siinä 68-vuotiaana ja jatkaa työssä. Eli tämä on ihan hyvä huomioida, näitäkin aika paljon meiltä kysellään. No eläkkeen rinnalla kertyy uutta eläkettä, jos tekee työtä aina sinne ylimpään eläkeikään saakka. Ja sitten kun on täyttänyt ylimmän eläkeiän, niin uutta eläkettä ei enää kerry. Ja jos sitten vaikka haluaisit perustaa yrityksen, kun olet eläkkeellä, sekin on täysin mahdollista. Eli sitä yritystoimintaa tosiaan, kuten moneen kertaan jo tässä mainitsin, ei ole pakko vakuuttaa. Että yrittäjänä voi hyvin tehdä työtä myös eläkkeen aikana. No jos menet työhön eläkkeellä, niin tarvitset sitten tosiaan verottajalta sen palkkatulon verokortin, kuten tuossa äsken jo mainitsin. No sitten jos olet tehnyt työtä sen vanhuuseläkkeen aikana, niin muista sitten hakea maksuun se kertynyt eläke siinä ikäluokan ylimmässä eläkeiässä. Ja eläke haetaan aina sillä samalla eläkehakemuksella, kun haettiinkin se vanhuuseläke ensimmäistä kertaa. Ja me onneksi muistutellaankin jo meidän asiakkaita siitä, että sulla on nyt työskentelyä, näyttää olevan rekisterissä siellä eläkkeen aikana, niin muista hakea sitten se eläke. Ja sitten jos eläkkeen määrä nousee, niin uusi verokortti tarvitaan verottajalta. Tämä eläkkeen aikaisesta työskentelystä. No kun se eläkeaika lähestyy, viimeistään sanotaan siinä kohtaa, kun siihen on muutama vuosi, niin miten sitten tähän eläkeajan lähestymiseen kannattaisi varautua ja valmistautua? Me kuultiin tässä webinaarissa sitä, että miten meillä on joustava eläkeikä. Eli se tarkoittaa sitä, että yhä tarkemmin täytyy itse suunnitella sitä, että missä kohtaa jää eläkkeelle. Se ei merkitse se alimman eläkeiän täyttäminen sitä, että automaattisesti siirrytään eläkkeelle. Voi olla, että olet ajatellut, että jatkat vielä pitempään sitä työuraa tai ehkä sitten teet työtä myöhemmin sen eläkkeen aikana. Tämä eläkkeelle siirtyminen, niin voidaan ajatella, että se on tämmöinen tietynlainen tienristeys. Se on semmoinen elämänvaihe, että siinä on ihan hyvä kohta vähän pysähtyä sitä miettimään sitä omaa elämää ja miltä se tuleva elämä sitten näyttää. Nämä kaikki suunnitelmat, mitä teette, niin ne on hyvä ottaa siellä työpaikallakin puheeksi hyvissä ajoin. Hyvissä ajoin esimerkiksi vaikkapa se pitempään työssä jatkaminen. No me kysyttiin viime vuonna webinaarin yhteydessä meidän asiakkaalta, että mitä he odottavat tulevilta eläkevuosilta. Tässä on muutama mainio kommentti suoraan sieltä webinaarivastauksista. Nämä jää teille tänne luettavaksi materiaaliin. No samoin me kysyttiin viime syksynä verkkokyselyllä meidän eläkkeensaajilta sitä, että mikä tuo hyvää mieltä ja iloa sinne arkeen eläkkeelle. Ja vapaus päättää niistä omista aikatauluista ja rauhoittunut elämärytmi, kas kummaa siellä nousi tärkeimmäksi seikaksi ja ilahduttavasti tietenkin säännöllinen joka kuukausi pankkitilille tuleva eläke. Siellä oli kommentteja muun muassa siitä, että hyvä arki koostuu riittävästä toimeentulosta ja vapaudesta tehdä itselleen tärkeitä ja mielekkäitä asioita. Elämäni parasta aikaa, kommentoi joku. Aika mahtavaa oli lukea näiden meidän kokemusasiantuntijoiden eli eläkkeensaajien kommentteja siitä, että mikä heitä ilahduttaa eläkearjessa. Näin, me ollaan saatu tämä tänäämuinen webinaari pikkuhiljaa päätökseen. Ihan valtavasti tuli asiaa. Kiitos, kun olette ollut kuulolla. Paljon me käytiin tässä viimeisen tunnin aikana läpi. Te olette saaneet paljon tietoa tässä. Toivottavasti nämä asiat auttaa teitä niin kuin miettimään, keskustelemaan niistä eläkeasioista myös siellä työpaikalla, vaikka sitten ihan siellä kahvipöytäkeskusteluissa. Siis suunnitelkaa ja pohtikaa, keskustelkaa, puhukaa näistä asioista. Se on jo sitä valmistautumista siihen tulevaan. Ja toivottavasti saitte vastauksia kysymykseenne niin tästä nyt, kun me puhuttiin Elinan kanssa tätä asiaa läpi, mutta myös tuolla chatin puolella. Teitä oli tosiaan ihan valtava kuulijajoukko siellä, niin ihan välttämättä kaikkiin kysymyksiin ei ole ehditty vastata. Mutta siltäkin varalta, jos tulee jälkikäteen jotain vielä mieleen, niin saatte tämän materiaalin. Tässä oli alussa vielä ne meidän eläkeasiantuntijoiden yhteystiedot, joihin voitte sitten olla vielä myöhemmin yhteydessä. Tehkää myös niitä eläkearvioita siellä verkon puolella. Jutelkaa tosiaan siellä niin työnantajien kuin kollegoidenkin kanssa. Ja meidän verkkosivuilta löytyy myös tosi paljon sitten lisätietoa, blogeja, artikkeleja ja ihan tietosivuja tähän aiheeseen liittyen. Iso kiitos tässä vaiheessa meidän molempien puolessa, kun olitte tänä aamuna kuulolla. Ja oikein mukavaa päivää ja
kivaa alkavaa kevättä teille kaikille. Kiitos kaikille ja aurinkoista alkavaa kevättä.